1, 2, aja. Lähtö palautetaan, ponit lähtöpaikalle. Yksi, 2, aja. 6 B-kategorian ponia mukana Pohjois-Savon hevosjalostusliitto ry lähdössä ja 1 uusituvan Julia. Jutta Iman vetovastuun ottaa perusmatkalta startanneena 2 Leijan Miina Mässeli tulee 40 metrin päässä. 3 Drömmar Luart Katariina Hämäläinen on kolmantena, harvassa letkassa tullaan. Numero 4 Kumlaabi Modul Raija Soini neljäntenä, sen tuntumassa 5 Tulangas Rolando ja Pinja Iltanen. Pitkältä pakilta haparoiden matkaan numero 6 Smeden Sandiamo. Jenni Rautiainen pysyy kuitenkin askelillaan, mutta jatkaa joukon hännillä. Drömmar Luart numero 3 Katarina Hämäläisen suojatti haparoi mentäessä ensimmäiseen kaarteeseen on kuitenkin kolmantena. Kumlabi Modulla neljäntenä, 5 Tolangassa Rolando viidentenä ja Smeden Sandiamo kuudentena. Ensimmäisellä takasuoralla mennään 8-vuotias Tamma uusituvan Julia ravaa kärjessä ja noin 2:10 on ensimmäinen väliaika. Laukka numerolle 4 Kumlabi Modulle ja sen laukka on paha, se tippuu aivan joukon hännille. Numero 1 uusituvan Julia johtaa selvästi. Rakoa on tuollaiset 70 metriä numeroon 2 Leijan Miina Mässeli. Pitkien takamatkojen ponit pikkuhiljaa kohti kärkeä. Sieltä tulevat numerot 5 Tulengas Rolando, Pinja Iltanen sekä Smeden Sandiamo, Jenni Rautiainen ja lähestyvät pikkuhiljaa keulaponia, mutta matkaa on edelleen kärkeen paljon, kun 1 uusituvan Julia saapuu jo etusuoralle. Pitkän pakin ponit ovat runsaan 100 metrin päässä ja 6 Smeden Sandiamo. Jenni Rautiainen siirtyy nyt kolmospaikalle ja lähtee ajamaan takaa numeroa 1 uusituvan Julia. 2:10 on myöskin kilometrin väliaika ja nyt on runsas kierrosmatkaa maaliin Pohjois-Savon hevosjalostusliitto ry lähdössä ja uusituvan Julia johtaa selvästi. Matkaa ei ole enää numeroon 6 Smeden Sandiamo kuitenkaan kuin tuollaiset 60 metriä. Se nousee nyt kakkoseksi, 5 Tulengas Roland kolmantena, laukka numerolle 2 Leijan. Se on kuitenkin neljäntenä, uusi laukka numerolle 3 Drömmar Luart. Hänellä tulee 4 Kumlabi Modul. Runsaat 800 metriä on matkaa maaliin ja kärkipaikalla jatkaa sitkeästi uusituvan Julia. Nyt matkaa on 50 metriä numeroon 6 Smeden Sandiamo, joka Jenni Rautiaisen ajamana pikkuhiljaa hivuttautuu lähemmäksi kärkiponia. Kolmantena 5 Tulangassa Rolando. Pinja Iltasen suojatti on harvassa letkassa kolmantena, Leijan neljäntenä. Sitten numero 3 Drömmar Luart on viidentenä ja kolmannen puolikkaan väliaika on 2:06. Ja nyt on kärkiponi kiinni ajettu. Uusituvan Julia tuntumassaan 6 Smeden Sandiamo. Sitten rakua 15 metriä numeroon 5 Tulangassa Rolando. Muut ovat jääneet 2 Leijan neljäntenä, 4 Kumlabi Modul viidentenä ja Drömmar Luart kuudentena. 400 metriä maaliin ja pitkän pakin Smeden Sandiamo hakee uralleen 11 täysosumaa. Se siirtyy johtoon, kun on runsaat 300 metriä matkaa maaliin. 1 uusituvan Julia on kakkosena ja 5 Tulengas Rolando kolmantena. Sitten rakoa numeroon 2 Leijan. Leijania ajaa takaa numero 4 Kumlabi Modul. Ja maalisuoralle kun tullaan, Jenni Rautiaisen suojatti Smeden Sandiamo, 7 vuotta ikää, 10 voittoa tähän mennessä uralla ja nyt taitaa olla tulossa 11, sillä johtaa vakuuttavasti. Smeden Sandiamo on vailla uhkaajia, 5 Tulengassa Rolando nousee toiseksi ja uusituvan Julia, pitkään johtanut Julia on kolmantena.
Lopussa voi hieman hölläillä. Voittaja on numero 6, Smeden Sandiamo, Jenni Rautiainen. Viimeinen puolikas 60-0. ...651 on tulojärjestys Pohjois-Savon Hevosjalostusliitto ryn lähdössä. Seremonia paikalle lähdön 1 ja 3 ja tulee sieltä myöskin 2 toivottavasti kunniakierroksen kautta ja myöskin Symppis on tulossa esittäytymään Smeden Sandiamolle. Loimi Jenni Rautiainen Kangasniemeltä omistaa, valmentaa, ohjasti, onneksi olkoon, ja Loimi lähtee matkaan, käydään se näinkin. Tulengas Rolando, Pinja Iltasen suojatti, oli lähdössä toinen. Ja Pinja taitaa jo lähteä valmistautumaan viimeiseen koitokseen, eli varikkoportilla mennään vaan vaihtamaan ponia. Onneksi olkoon kuitenkin kakkossijasta. Ja 3. oli pitkään johtanut Uusituvan Julia. Jutta Iman Liperistä on omistaja, valmentaja, ohjastaja ja Drömmerly Artille Symppis-palkinto. Ja Jutta Iman nappaa myöskin Fair Play-ohjastaja-palkinnon tässä 8. lähdössä. Fair Play-palkinto löytyy sisäänkirjoituksesta. Smeden Sandiamo, Jenni Rautiainen.